Noniin, siitä vaan. Teo Putkosen rankaisutreeni 80 jälkeen. Joo, tänään ihan lähtö. Ja sitten, no, taitaa itse asiassa pumppiin. Pohjat lähtö. Painot nousee. Puhaka Peter. Even par 72. Tekee forkutreeni. Voitko Teemu kertoa vähän sarjasta ja toista määristä, että millä tavalla se? Joo, eli nyt tässä näin kierroksen jälkeen vedetään lyhyitä toistoja ja vähän nyt tämmöstä palauttavaa kautta saa hyvän niin kuin jännityksen päälle tähän lihastoon. No niin, selvä. Eli monella nyt on aika pieni sali käytössä hotellilla. Ei ole kovin kummoset välineet, mutta millaisen niin treeni ajattelit tässä vetää? Mitä laitteita käytät? Tässä on päälihassarjat yläkropasta. Täällä ei nyt näin alakroppaa oikeastaan ole mitään, mutta jos nyt tulee aika paljon käveltyä, niin se on ihan hyvä, että vähän niin herättää kuitenkin niin mestat. Sitten lähdetään saunomaan sen jälkeen. No niin. Rentoudutaan ja huomenna lähdetään sitten uuteen nousuun. Selvä, siitä vaan jatkaa. Puis voi kertoa sit päivän tunnelmat pelistä. No pelihän meni sika hyvin. Baarissa 72. Baarissa 72, vaihderikas rundi. 6 birdiä, 4 pokia, 1 tupla. Kuitenkin oli GT-tiimin nyt edustuspelaajana, niin jätkän debyytti joukkueessa, niin oli kuitenkin aika vahva aloitus peli. Kyllä, hyvä, että joku onnistui tänään, niin päästiin jatkoon karsinnasta. Niin Kyllä. huomenna voisi vetää muutkin jätkät isosti. Kyllä mä luotan tähän tiimiin. Kuvis voi lepää huomenna. Sitten kun meikäläinen on kumpissa, niin kannatkin lentää ja kulit menee reikään. No niin, mitäs sitten seuraavaksi? Tuossa on noin kaksi liikettä. Onko tuolla toi kenties aseteltu tänne tämmönen? Mä auttaa vähän tää. Vanha liiton penkkipunnelus. Kehitettiin tähän omalla. No niin, se. Eli turvavyöt kiinni. Meno niin. Tätä ei suositella heikkohermoisille. Ei. Ei vittu, kyllä helvettiä. Varmistamaan se. Ei vittu, mä tipuu. Älä laske. Nyt pitää vähän leikata tätä. Pätkää ja lonnekko näin. Tipuin tuolta. No niin, siitä lähtee sitten. Ei tästä lähtee. Katos on. Kosketus rintaan aina. Talman teräsmies Teo Putkonen. Hyvät naiset ja herrat. Ladies and gentlemen. Tuleeko pois pois? Oh. Aloitetaan. En mä tiedä. Naiskas. Kyllä se on. Tää on vähän huoleet vai? Tarvitset ei tässä? Ei. Se on selkäsysteemi. Saisi leveä päin. Siinä nähdään maastaveto otteella. Paljon on tangossa rautaa kiinni, arvioi Teemu Putkonen. Joku 5-5. 50. Otat sen. Eli tällaisella otteella voi niinku sitten rundin jälkeen niin vähän herätellä kroppaa.
jokainen. Vähän tietysti omilla painoilla tietysti sen mukaan, mitä on voimia, mutta Näistä kaikki kannattaisi tehdä vähän. Sitten lähtisi niinku. Kaikki olisi hyvä tehdä niinku samalla lailla, miten niinku nämä ammattilaiset vetää, niin olisi edellytykset sitten tehdä. kyllä. No niin, näillä eväillä. Kiitoksia.